Morjesta, morjesta! Tervetuloa Amplia Klinikan YouTube-kanavalle. Tällä kanavalla me jaetaan hyvinvointiin, terveyteen, hyvään oloon liittyviä vinkkejä juuri sinulle. Oletko miettinyt tähän alkuvuoteen, että olisipa kiva saada vähän lisää energiaa, piristyä? Olisi kiva jaksaa enemmän. Tiedätkö, sellaiset jutut, jotka on helppo toteuttaa, niin sanottuja matalan kynnyksen juttuja, ne siirtyy sinne sun arkeen. Yksi semmonen helppo keino on niinkin yksinkertainen kuin lisätä kävelyä. Lähde ulos, lähde ulkoille, hapettaa ittees. Tänä päivänä yksi suurimpia ongelmia ihmisten jaksamisessa on, että me ollaan alihapetettuja. Ulkoilu, kävely luonnossa on mahtava keino helposti vähentää stressiä, parantaa yöunta ja niin edelleen. Jos on mahdollista käydä aamulla heti herättyä, kupponen, kenties teetä, kahvia, lasillinen vettä, heti ulos ennen aamiaista. Ihan mahtava virtapiikki siihen päivään. Tai jos päätät sitten käydä päivän päätteeksi vähän ulkoilemassa, tee se rauhallisesti syvähengitysten tahdissa, parantaa yöunta. Otappa näistä kuule koppia sinne sun arkeen ja jaappa vähän fiiliksiä. Mitä tapahtuu? Nyt on 16. päivä tammikuuta. 2 viikkoa kokeile. Kato mitä muutoksia tulee siihen sun jaksamiseen. Hei, ei muuta kuin mukavaa päivänjatkoa. Palataan. Moi moi!